Hyvää iltaa arvoisat katselijat ja tervetuloa seuraamaan Saimaan kuumin Fisu 2009 finaalia tänne Saimaan rannalle. Finaalissa on 3 aivan fantastista kilpailijaa, joista te, hyvät katsojat, valitsette kuumimman Fisun 2009. ja seuraavaksi kilpailijan numero 1 esittely. Numerolla 1 kilpailee hopeisessa puvussaan noin 15-senttinen, sulavalinjainen Saimaan ylpeys. Muikku, tervetuloa! Hyvä Muikku, mitä haluaisit muuttaa Saimaassa? Toivoisin, että kalastajat huomioisivat pyyntimäärät ja pitäisivät ne kohtuullisina. Mainio vastaus. Kiitoksia. Ja seuraavaksi esittelyssä kilpailija numero 2. Ja tuolta hän samasti uiskentelee tuo meidän kaikkien oma kansalliskalamme. Ahven! No niin, Ahven. Mikä on pahin pelkosi? Pahin pelkoni on, että elinympäristöni rehevöityy tai happamoituu liikaa. Se vaikuttaa suunnattomasti elinolosuhteisiimme täällä Saimaassa ja lajikantamme kärsii siitä. Kiitoksia, Ahven. Se oli hieno vastaus. Ja viimeinen finalistimme, upea kilpailija numero 3. Ja nyt nousee juontajankin selkäkarvat pystyyn. Sieltä hän tulee. Kaikkien pikkukalojen kauhu. Saimaan suurin saalistaja. Oma sievä pikku petokalamme. Hauki. No Hauki, kerropas parhaita puolia kotijärvestäsi Saimaasta. Saimaa on Suomen suurin järvi ja tarjoaa näin ollen minulle rajattomat saalistusmahdollisuudet. Minua ei täällä juuri myöskään uhkaa mikään muu kala. Olen tosin hieman huolissani ympäristössä tapahtuvista muutoksista, sillä ne vaikuttavat pikkukaloihin ja sitä kautta myös minun ja poikasieni ravinnon saantiin. Kiitoksia, Hauki. Hyvät naiset ja herrat, olette nyt nähneet 3 upeaa finalistiamme. Tässä vielä kertaus. Numerolla 1 kilpaili Muikku, numerolla 2 Ahven ja numerolla 3 Hauki. Nyt on viimein aika valita Saimaan Anteeksi, mitä? Hei. Hetkinen. Anteeksi. Ei, et sinä tänne voi tulla. Ei, et sinä ole kalaa. Olenpas. Ei, älä tule tänne. Älä tule. Ei.
Ai! Anteeksi, meidän katkaistava lähetys hetkeksi. Hetkinen. Hyvät naiset ja herrat, pahoittelen aiheutunutta käyttökatkosta. Otamme lähetykseen mukaan vielä yhden esittelyn. No niin, Saimaannorppa. Kysytäänpä sinultakin samat kysymykset kuin muilta finalistiltamme, vaikka et olekaan kala. Mikä on sinun pahin pelkosi? Lajimme on altis tautiepidemioille. Ilmaston lämpeneminen vaikuttaa pesintään, joka taas riippuu jää- ja lumitilanteesta. Saimaan vesistöistä minua ei uhkaa mikään muu kuin ihminen. Pyydyskalastuksen seurauksena lajitovereitani menehtyy vuosittain suuri määrä. Kiitos Saimaannorppa vastauksista. Haluaisin muistuttaa katsojamme, että vaikka Saimaannorppa otettiin mukaan Saimaan kuumin Fisu 2009 esittelyihin, hän ei ole kala, vaikka viettääkin suurimman osan ajastaan vesistöissä. Näin ollen häntä ei valitettavasti voi äänestää tässä kilpailussa. Ja nyt, hyvät katsojat, on koittanut se hetki, mitä me kaikki olemme odottaneet. Ennen voittajan äänestystä kerrotaan kuitenkin vielä oikeat finalistit. Numerolla 1 muikku, 2 ahven, 3 hauki. Nyt, hyvät katsojat, valta siirtyy teille. Sinä päätät, kenestä tulee Saimaan kuumin Fisu 2009.